Karjalan tasavallan pääkaupunkiin kokoontuu kuudenteen suomalais-ugrilaisten kansojen maailman kongressiin osallistuneiden sukukansojen edustajia Unkarista, Virosta, Suomesta ja monilta Venäjän alueilta. Yhteensä noin 80 henkilöä, tarkkailijoiden kanssa noin 120. 3 päivää kestävän konferenssin ohjelmaan kuuluvat täysistunnot ja jaostojen toiminta. Tällä hetkellä suomalais-ugrilaisessa maailmassa keskustellaan hyvin paljon kielten asemasta. Siitä, kuinka tärkeää on, että kansoilla säilyy oma kieli, että kieli siirtyy vanhemmilta lapsille ja että sitä myöten tämä kulttuurinen identiteetti, kansojen oma identiteetti vahvistuu. Ja myöskin meillä konsultaatiokomiteassa ja suomalais-ugrilaisessa yhteistyössä myös syksyn konferenssissa tulemme varmasti hyvin paljon puhumaan kieleen liittyvistä tärkeistä kysymyksistä. Mutta meillä on myöskin tehtävänä valmistella seuraavaa maailmankongressia. Lisäksi tietysti olemme myöskin vahvistaneet ja vahvistamme edelleen tätä meidän kansainvälistä yhteistyötämme, muun muassa YK:n piirissä tehtävää yhteistyötä. Suomalais-ugrilaisten kansojen konsultatiivisen komitean puheenjohtajan Valeri Markovin mukaan työohjelmassa ei ole joitakin vakavia järjestelykysymyksiä, jotka voisivat vaikuttaa konferenssin pitämiseen Petroskoissa. Karjalan pääkaupunki on periaatteessa valmis ottamaan vastaan tapahtuman osanottajia. Meidän on sovittava konferenssin järjestelyn eräistä yksityiskohteista, koska tämän tapainen tilaisuus ei ole mikään uutuus Petroskoille. Teillä usein pidettiin isoja kansainvälisiä tapahtumia. Konferenssissa tulee olla edustettuna kaikki suomalais-ugrilaiset ja samojedikansat, jotka osallistuivat kuudenteen kongressiin. Puheen aiheena on se, että kuinka menestyksellisesti me täytetään Seofokissa pidetyn kongressin päätöksiä, vastaako tämä työ siinä vahvistettujen asiakirjojen suosituksia. Toisena puheen aiheena on seuraavan kongressin järjestäminen ja mitä me voimme tehdä paremmin sen valmistelussa. Petroskoissa syyskuussa järjestettävä konferenssi on kongressien välinen tapahtuma. Seuraava suomalais-ugrilaisten kansojen maailman kongressi järjestetään vuonna 2016 Suomessa Lahdessa. Rin Rugeforman Savic, Aleksandr Glushko, viestit Karjala Petroskoista.